Terve. Hei. Kiva, kun tulit. Kiitos. Sisälle. Satu Lainiolle ja Tarja Helenykselle yhteistään paitsi kouluttautuminen aikuisiässä hoitajiksi, myös rohkeus puhua hoitopaikkojensa epäkohdista. Se teki heistä kohtalotovereita ja ystäviä. Lainion työnantaja oli sosiaali- ja terveyspalvelut Merimajakka -osakeyhtiö. Merimajakan omisti Esperi Care -osakeyhtiö, yksi hoivan jättiyrityksistä Suomessa. Uudenkaupungin kaupunki ostaa Esperiltä vanhusten asumispalvelun. Helenius taas työskenteli Tampereen kaupungin Hatanpään sairaalan osastolla, jonka hoitopalvelut kaupungille tuotti Attendo MedOne. Molemmat saivat työpaikastaan potkut. Lainio 2009, Helenius juuri ennen koeajan päättymistä syksyllä 2010. Potkujen syytä hän ei tiedä. Mulle ei koskaan ole kerrottu syytä. Mä puutuin epäkohtiin, koska tilanne osastolla oli kaoottinen. Siellä oli lääkehoidossa virheitä, potilasturvallisuus kärsi. Henkilökunnan mitoituksessa oli puutteita ja niin edelleen. Tähän päivän mennessä mulle ei ole selvinnyt se, miksi mut erotettiin. Mutta mä puutuin siellä vanhusten huonoon hoitoon ja oletettavasti syy oli se. Villa Mariassa työskennellyt Lainio haastoi työnantajan oikeuteen laittomasta irtisanomisesta. Oikeudessa työnantaja perusteli irtisanomista sillä, että Lainio oli käyttäytynyt sopimattomasti asiakkaita, työntekijöitä ja esimiehiä kohtaan. Häntä syytettiin työtehtävien laiminlyönnistä ja asiakastietojärjestelmän merkintöjen muuttamisesta. Työnantaja epäili, että Lainio oli puhunut talon asioista ulkopuolisille. Tuomioistuimessa kaikki syytökset kumottiin. Päätöksen jälkeen Esperin toimitusjohtaja perusteli erottamista näin. Siihen on mielestämme ollut erittäin hyvät perusteet. Sitä on huolellisesti käyty läpi ja selvitelty ennen sitten varsinaisen irtisanomisen toimeenpanoa. Vaikka tuomioistuin kumosi kaikki teidän esittämäni perusteet? Tyydymme tähän käräjäoikeuden päätökseen työnantajana. Emme lähde siitä valittamaan. Mä koin, että musta tehtiin epäluotettava ihminen, epäluotettava työntekijä. Mun musta maalattiin, juoksutettiin työterveydenhuollossa, vähän niin kuin tarkistamassa, että onko pää kunnossa. Ja tällaista pientä painostusta pitkin matkaa se lopputyöaika, mitä mä siellä olin. Ensin yritin kiinnittää esimiesteni huomioon näihin epäkohtiin. Keskustelin kaupungin sosiaalijohtajan kanssa, keskustelin vanhustyön vastaavan kanssa, mutta juurikaan ei tuntunut tapahtuvan mitään. Julkisuus tähän tuli ihan muita teitä. Mun osuuteni julkisuuteen tuli vasta raastuvan oikeuden päätöksen jälkeen. Lainion huoli ei ollut turha. Vuosina 2009 ja 2010 uuskaupunkilaisen Villamarian hoitoon puuttuivat sekä lääninhallitus että Valvira. Lääninhallituksen puuttumisen jälkeen hoitohenkilökuntaan satsattiin ja sairaanhoidollista osaamista lisättiin. Valvira puolestaan käsitteli vakavaa hoidosta tehtyä kantelua ja antoi Villamarian sairaanhoitajalle huomautuksen. Valvira totesi myös, että uusikaupunki on lähettänyt Villamariaan liian huonokuntoisia potilaita. Tampereella Heleniuksen kohdalla tapahtumat etenivät paljolti saman kaavan mukaisesti. Osaston ongelmia ratkattiin tietysti kahvipöydässä hoitajien kesken ja sitten lähiesimiehet eli osastonhoitajat osastokokouksissa käsiteltiin ja aluepäällikön kanssa. Ja sen jälkeen mä otin yhteyttä apulaispormestariin, tilaajapäällikköön toiseen heistä ja kaikki piti olla hyvin. Sen jälkeen mä otin yhteyden sitten mediaan. Ja sen kautta tämä sitten lähti käyntiin. Kaupungin tilaajapäällikölle Helenius sekä soitti, että lähetti sähköpostia syyskuussa 2010, parisen viikkoa ennen kuin alkoi todella tapahtua. Miksi Tarja Heleniusta uskottiin vasta, kun hän teki asiasta julkisen? Vasta sitten Tampereen kaupungin isopyörä lähti pyörimään. Se on niin, että me saadaan tänne tilaajan konttoriin melkein joka päivä erilaisia valituksia erinäköisistä asioista. Ja tässähän tapauksessa tämä asia kiersi myös sinne aluehallintovirastoon. Ja jos mä ajattelen, niin 2 viikkoa on aika pieni aika kyllä ennen kuin sitten tuo tämä virkamieskäsittely alkaa.
Samoihin aikoihin kuin kaupunkiin Helenius otti yhteyttä myös aluehallintovirastoon. Avi antoi päätöksensä marraskuussa 2011. Heleniuksenkaan huoli ei ollut turha. Ilmoittajan, eli tässä tapauksessa Tarja Heleniuksen esille tuomat seikat ja asiat olivat totta kyllä jälkikäteenkin arvioituna niiden tietojen perusteella, mitä meille on toimitettu. Aluehallintovirasto kiinnitti Tampereen kaupungin huomiota siihen, että Hatanpään puistosairaalan MOP U3-osastolla on ollut potilaiden lukumäärään nähden liian vähän hoitohenkilökuntaa. Attendo Medvania aluehallintovirasto huomautti esimerkiksi lääkehoidosta. Lääkehoidon toteuttamisessa osastolla MOP U3 on ollut puutteita, eikä lääkehoidossa ole noudatettu lupaviranomaiselle luvanhakuvaiheessa toimitettua lääkehoitosuunnitelmaa. Attendossa lääkehoidon puutteet myönnetään. Kyllä meillä oli siellä puutteita selvästi siinä lääkehoidon poikkeaminen eli puutteiden käsittelyssä. Attendo Medvanin kohdalla aluehallintovirasto puuttui myös siihen tapaan, millä yhtiö antoi asian käsittelyn aikana tietoja osaston asioista. Valvonta-asian ollessa vireillä Attendo Medvan Oy on toimittanut selvityksissään aluehallintovirastolle joko tietoisesti tai tahattomasti tietoja, joita on muutettu valvonta-asian selvittelyn aikana. Valehtelitteko te? Ei, me emme valehdelleet, mutta me olemme sitä mieltä, että meidän pitää olla entistä tarkempia siinä, kuinka me selvityksiin vastaamme. Aluehallintovirasto pitää siis mahdollisena, että Attendo Medvan antoi tahallisesti vääriä tietoja, eli valehteli. Meille toimitettiin tämän asian käsittelyn yhteydessä erilaisia tietoja samasta asiasta. Valehtelivatko? Sen näkee päätöksestä joko tahattomasta tai tahallaan. Sitähän me emme pysty arvioimaan jälkeenpäin. Mitä sä tykkäät, minkä takia ihmiset hoitajat vaikenevat? Jokainen tietää, että ei ole. Lainio ja Helenius ovat maksaneet epäkohtien esille nostamisesta kovan hinnan. Uusi työpaikka on kuitenkin löytynyt. Kun mä mietin niitä kaikkia asioita, mistä mua syytettiin, niin todellakin tuntui siltä, että kaikki keinot on luvallisia. Että mitä vaan voidaan käyttää vastaan ja keksiä, ja ei niiltä ole mitään todellisuuspohjaa. Musta tehtiin epäluotettava ihminen, eli jolla on hämärä menneisyys, joka valittaa omista vioistaan. Mä olin taitamaton ja kaikkea muuta mahdollista. Et luottamus meni esimiehiin ja työnantajaan ja päättäjiin, mutta toisaalta taas löytyy niitäkin, jotka on aivan rehellisiä ja välittää. Hoitajilla pitäisi olla ehdottomasti pitäisi olla joku väylä, mitä ne voi turvallisesti käyttää ja ne voi turvallisesti ilmoittaa epäkohdat työpaikoille. Että jos sä rupeat ilmoittamaan ja sulla menee käytännössä koko elämä ja maine, niin ei sitä kukaan tee ja mä ihmettelen, miksi en enää ihmettele, että kukaan ei ole sitä tehnyt. Ainakin vanhustenhuollossa parannusta on luvassa vuoden 2013 alussa, jos vanhuslaki toteutuu nyt esitetyssä muodossa. Siinä nimittäin on edellisen hallituksen jäljiltä pykälä, joka velvoittaa hoitotyöntekijän kertomaan havaitsemistaan epäkohdista. No mä halusin tämän pykälän siitä syystä, että kenenkään työntekijän ei tarvitsisi pelätä kertoa epäkohdista siitä syystä, että pelkää työpaikkansa menettämisestä tai rangaistuksen pelosta. Eikä Risikko tyydy vain tähän. Riittääkö, että tämä pykälä tulee vain vanhuslakiin? No kyllä tämä minun mielestä pitäisi olla yleisemmässä lainsäädännössä koskien kaikkia sosiaali- ja terveyspalveluja. Tämä 1,5 vuoden reissu, se oli tosi rankka. Horjutti mun terveyttä, horjutti mun taloutta ja mielenrauhaa tietenkin. Oli hirveän rankkaa lukea esimerkiksi sähköposteista, että minkälainen ihminen susta on leivottu ja mitä joku kolmas osapuoli on saanut kuulla, että minkälainen minä olen. Mun mieheni sanoi, että mun niin kuin vakiasuste on yöpaita ja aamutakki ensimmäiset 3 kuukautta että sen, ja tietokone. Eli se oli se mun kärsimys piinapenkkini, että mä luin ja olin tietokoneella ja tutkin. Ilman muuta mä tekisin kaiken uudelleen. Muunlainen ei ole niin kuin mulle mun mielestä mahdollista. Se on oman tunnon kysymys ja mun mielestäni se on hoitajan velvollisuus. Se on meidän kaikkien velvollisuus puuttua niihin, jos tämmöistä tapahtuu.
Mä kyllä koen niin, että jos mä en olisi puuttunut, niin se olisi ollut ihan heitteille jättä. Mä teen sen uudestaan. Kuka sen tekee, jos en mä tee sitä, mikä kuuluu mulle. Että mulla on ne velvollisuudet potilasta kohtaan ja myös muita hoitajia kohtaan.